Yes. No niin, okei. Salolaisittain aamujatkot. En mä tiedä mitä te teillä Helsingissä teette tätä hommaa, mutta meillä toimii näin, että me lyödään kämppä täyteen savua ja pidetään bileet. Ai. DJ Ossi aka Francis soittaa Alex Kunnarin, anteeksi Kimmo Kauppisen biisiä Lifter. Sano Kimmolle terveisiä. Terveisiä. No niin, okei. Täällä alkaa savu hälventymään. We have a techno party here. Ai vittu. Okei. Tässä on mun tuottajakollegani Aki P. Jolla on omat reivit pystyssä. Luurit vaan puuttuu. Jees. Ei mitään. Woo! Hirveen tappaa. Onneksi mä ykkösestä.